Mitä sieltä löytyy? Sen paperi. Kato. Ja suuri riti. Niina! Tänne! Virtaari. Riittää niissä. Ai siellä joku puhu, niinkö? Lili! Niina, tänne! Oi, siellä oli ihana polo. Kato, on tuolla kuvakone puree keppiä. Suuri saa. Hop. No niin, moi moi. Hyvä kuu. Oho, no niin. Moi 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 moi. Hyvä kuu. Sillä on hieno. Oliveri meinaa ottaa tuon ison kepin mukaan. Miten Oliveri, jotka javat tänne tulee. Suha Oliveri tänne päin. Tuu. Hyvä. Hienosti. Sillä lailla mahtavasti. Hyvä. Hienosti. No. tänne päin tuli? Tänne. Hyvä, tytöt. Hienosti. Ahana. Suuren suuri risu. Täällä menee suuri saalis. Kuka sen saa? Kuka sen saa?